Uudet jaksot. MTV3. Jahtaajat. Muodostavat. Nyt joukkueen. Superjahti. Tieto, kilpailu. Jahti on nyt superjahti. Uudessa versiossa osat vaihtuvat. Nyt jahtaajat muodostavat joukkueen. Jahtaajina ovat yhä samat miehet, herra Arkisto eli Eero Ylitalo, Terävä eli Magnus Mali ja Besser Visser eli Markus Leikola. Kisaa juontaa myös yhä Mikko Leppilampi, 12-osaisen kauden ensimmäisenä kilpailijana on muun muassa Masker Singer Suomea juontava Ile Uusi Vuori. Uusinnat tulevat lauantaina ja sunnuntaina sekä tiistaina kaikkiaan 3 kertaa TK.